Oikein hyvää iltaa, arvoisat kutsuvieraat, ja tervetuloa tänne uuteen Stockmannin tavarataloon. Ja myös tervetuloa teille Facebook-yleisö siellä ympäri maailmaa, missä ikinä katsottekaan Stockmannin Facebookia. Ja sitä kautta tätä muotinäytöstä, jonka nimi on Spring Morphosis. Ja minä olen Sami Sykkö, hauska tavata. Olen tämän illan isäntä ja kiertelen ympäri Stockmannia tekemässä pieni haastatteluja. Ja nyt aloitan, saan kunnian aloittaa tämän muotinäytöksen. Tunnetteko tekin, kuinka historia havisee täällä Stockmannilla? No kyllä se havisee, koska tämä on uuden Stockmann tavaratalon historian ensimmäinen, loppuelämän ensimmäinen päivä. Niin se menee. Ja tämä tavaratalo ei ole mikä tavaratalo tahansa, se on tavaratalo vailla vertaa. Sen te huomaatte, kun kiertelette täällä ja katselette ympärillä, niin täällä on upeaa tilankäyttöä, hienoja metallipintoja, puuta. Ja sitten kun te menette lasten osastolle, niin siellä on lintuhäkinmalliset sovituskopit. Ja siitä tulee mieleen oma lapsuuteni. Nimittäin 80-luvun alussa esiinnyin Tapiolan Stockmannilla muotinäytöksessä mallina. Ja sinä keväänä olivat muotia muun muassa merimiesvaatteet. Ja rakkaat ystävät, niin ne ovat muotia myös täällä tänä iltana. Sellaista se muoti on. Se kiertää kehää, tulee aina vähän uudenlaisena sitten takaisin. Ja sen lisäksi tietenkin täällä on paljon muuta, koska tänä keväänä tai nyt tänä iltana me koemme muodin uudelleen syntymisen. Me pölläytämme talven pois harteiltamme ja päästämme kevään muodin kukkaan. Oikein lämpimästi tervetuloa teille kaikille ja nauttikaa tästä suuremmoisesta muotinäytöksestä. Kiitos.
Thank you.